ei ole paljon enää habanero-chipsejä. Joo, siinä on yksi kappale kyseisiä herkkuja. Ja otetaanpas tuosta jalapeeno siihen päälle. Tapaskookaan ei ole enää hirveästi. Noin. Sitä vähän pöydälle siitä menee nyt menköön. Tässä nyt on kaikki kerralla testattuna. Tapasko, jalapeeno ja habanero chipsit. Sinne tulee valtoimenaan näitä toiveita, että testaa tapaskoja, testaa vaikka mitään. Niin. Nyt tässä on kaikki kolme kerralla. Habanero chipsi, jalapeeno ja tapasko. Cheers. Vai miten sä sanot? Aika mielenkiintoinen makuelämys. Sitä pitäisi muuten ostaa sitä habanero-tapasko. Olisiko se sitten pikkusen tykimpää tavaraa. Mene ja tiedä. Joo. Kyllä näille kolmelle herkulle niin täydet 5/5 pointsia.